mä aina valitin somessa, että miksi asiat ei voi olla paremmin. Sitten mä jossain vaiheessa tajusin, että hei, mähän voin mennä itse päättämään niistä. Eli mä printtasin sellaisia sydäntarroja, mihin mä laitoin mun äänestysnumeron ja menin jakaa niitä kaupungilla ihmisille. Ja nyt mä oon Helsingin kaupunginvaltuustossa. Seuraavaksi me mennään tuonne. Mä lähdin Piraattien kansanedustajan ehdokkaaksi, koska mä haluan, että kaikilla on mahdollisuus opiskella. Piraateissa parhainta on avoimuus. Heti kun mä tulin mukaan, niin mä koin löytäneen poliittisen kotiin. Ja mä haluan, että säkin tulet mukaan. Älä valita! Vaikuta!